Joo niin, otetaan puita tieltä. Tuas sisälle. Kuivumaa. Puita. Nythän tuo tuli, otapas nyt tänne, tuli sähkölasku, niin se on niinku melkein 3 kappaletta, niin parisattoa euroa. Ja tuota, sitten Savon Voimalta tullut toinen ja toinen tullut niinku Fingraftilta. Niin sehän on erikseen se, mikä siirto toisessa ja toisessa on. Mutta yhteensä niin 2500 suunnille on sähkölasku ollut kaikki ne kuluneet nyt 3 kuukautta. Mutta ei tuo nyt, ei se pahaa oo. Mutta se on hyvin pitkälle se ansiota, kun on lämmittänyt just takala ja ilmalämpöpumpulla, että kattolämmitykset ja tuommoiset on pois pieltä. Sehän oli jollain entisellä asukkalla niin hiponut lähes tonnia se sähkölasku, kun oli just se kattolämmitys, ei oo takalla, ei oo älytetty puulla lämmitetty. Ja vaikka puutti sitten laskoo mukaan siihen, niin ei siltikään oo pahat lämmityskustannukset. Tässä kun tosiaan sen vastuksen käyttöikä, niin on sen keräämisen vastuksen, sehän on sanottu, että se on mitä on lukenut, että no sehän pitäisi olla pitempi, kuukausi jopa. Niin tuossa nähdään nyt puffista, kuin pitkä se ikä on. 3964 imasua sillä vastuksella pystyy ottamaan. Nyt se on alkanut mennä, nyt se on maistunut sellaiselle palanelle, jotta eli se on loppuun käytetty. Elikkä sanotaan nyt, että teho on käytössä. Että tuon verran. Paljonko se tekee päivän? Pien 500, yli 500 imua. Vähän päälle viikon kesti. Ei se sen pitempään tehokäytössä kesti. Se on aina, että vähän, se on vähän niin ja näin aina, että se on vähän kaksi piippunen aina just, että minkälaisessa käytössä se on. Kyllä se semmoisessa käytössä varmaan kestää, että jos sitä otetaan, sanotaan nyt muutamat imut päivän, niin varmaan kestää yli kuukauden. Toistakin kuukautta, mutta minun käytössä ei kyllä kestä. Minä mietin tuossa, nyt huomenna kun mennään pilikille, niin joissain järvissähän on sillä, mitä minä olen nyt lukenut, vähän noita just pilikkimistä lukenut, että miten ahven ottaa, missä ottaa sun muuta, niin just lukenut, että matalissa järvissä, niin se ahven lymyyä alle 2 metriä. Sen tuossa tappaa, se pitää paikkosakin, koska se mörkö ahvenkin, mikä minä sain tuosta. Just se paikka, mistä minä nyt olen repinyt eniten niitä, niin se iso ahven, sehän oli joku 1,5 kilon luokko. Ja se toinen niin iso ja niin ne on alle 2 metrissä. Siinä eihän siinä ole, kun missä, tuo, mistä eniten on saanut, niin siinä on metri, 1,5 metriä viiva metri sitä vettä. Että ei se enempää. Että onko se saattaa olla, että onko se sitten niin matalalla tuossa. Kun tuo järven keskisyvyyshän ei ole, mitä minä olen nyt sitä kartasta kahtanut, niin syvin kohta, mikä sitä nyt löytyy, sitä lähiöllä on 8,5 metriä. Ja 6 metriä on siellä samalla alueella, niin kun minä mietin sitä, että lähdenkö minä huomenna siihen haravoimaan, siitä koettamaan tasurilla ja pystypilikillä haravoimaan sitä aluetta, missä on sitä 6 ja 8 metriä, että voisiko siellä olla isoja ahvenia. Mietin sitä just. No voiko se olla, että sen kävis koettamassa sen alueen sitä. Tekis siihen reikiä ja testailis, että onko sillä mitta. Sillähän se leviää varmaan. Kesää tullut, tähän on nyt kysytty. Onhan minä tämän sanonut. Veennäkö venne? Homma, että eihän teillä tarvii mitään hommaa, kun teillähän se vene on. Siinähän se on vene. Hei! Pois sieltä! Sinne ei mennä rymyämään. Siinä on vene valmiina. Otettavaa, että jäät sulla kokonaan pois. Sitten sitä aloitetaan kesäkalaa.
tosiaan erilaista se on sitten kuin venne läpi, ei tarvitse mistään rannasta. Ja, tuota. Ja katiskota hommottaa sitten kanseella, tällä on katiskota kesällä. Kyllä meillä tässä on ihmiset projektia, kalastusprojektia, niin talvella kuin kesälläkin.